jatkamme sitten tästä. Me olemme siis, jos vähän nyt kerrataan, että mitä me ollaan käyty läpi, niin mehän ollaan siis puhuttu siitä, miten Jeesuksen tulo maailmaan oli ennustettu ja hän toteutti ne ennustukset ja tuli. Hän kuoli meidän puolesta ristillä, maksoi meidän velat. Sitten hän nousi taivaaseen ja todella lämpimästi suosittelen sitä Tapion kirjaa Taivaaseen astunut, koska se on ehkä semmoinen osa tätä Jeesuksen kokonaisuutta, jota me kaikkein vähiten olemme niin kuin tutustuneet. Mutta Tapio on siitä mielenkiintoinen kaveri, että hän kirjoittaa paljon enemmän kuin monet meistä lukee. Mutta nämä kaikki on, esimerkiksi nämä viimeaikaiset, kun ennustukset toteutuvat ja Jeesuksen ylösnousemuksesta, niin on todella helppolukuisia, erittäin rakentavia kirjoja. Ja sitten jos sä oot hämmentynyt tästä, että mitä ihmettä tapahtuu, kun ei voi enää olla varma pojista ja tytöistä ja muusta, niin esimerkiksi tämä seksuaalivallankumouksen uskonnolliset juuret, niin tämä paljastaa sen, että minkälainen tämä uusi uskonnollisuus on, mikä tässä, tämä pakanuus, joka vie meidät suoraan takaisin tämmöiseen vanhaan pakanuuteen, jossa oli näitä androgyynipappeja ja muita, jotka palvelisivat temppeleissä. Niin kaiken tämän paljastetaan tässä. Jos sä oot sellainen kuin minä, että sä et ole ehtinyt näitä kaikkia edes lukea, mitä Tapsa on julkaissut, niin sä voit lukea niitä niin kuin hiljalleen. Mä nytkin taas luen yhtä vanhaa kirjaa, Kaikki viisauden tiedonarteet Kristuksessa, joka on loppuun myyty, mutta äärettömän hyvä kirja. Ja Jumala on antanut meille tämmöisen arvon, että me saadaan lukea näitä asioita. Ja tietysti myös kuunnella. Tapiolla on myöskin oma kotisivu, tapiokuolimatka.net, josta löytyy aina viimeaikaiset puheet. Sitten siellä on tätä mun kirjaa Raamatun punainen lanka, jossa on todella hyviä lainauksia muilta kirjoittajilta tässä kirjassa. Että tämä kannattaa ostaa sen takia, että täällä on niin hyviä lainauksia. Ja sitten nyt tätä on käännetty jo 15 kielelle ja käytetään maailman suurimmassa luterilaisessa kirkossa oppikirjana. Tämä on aika mielenkiintoinen juttu. Siis Mekani Jeesus-kirkossa Etiopiassa. Nyt me siis puhumme siitä, että suoritettuaan kaiken, Jeesus nousi taivaaseen, niin kuin äsken kuulimme, ja tekee sitä esirukousta meidän puolesta siellä. Niin nyt siis hän on luvannut. Jeesus on monta kertaa luvannut, että hän tulee takaisin. Ja me voidaan kysyä näin, että elämmekö nyt lopun ajassa? Ja jos me kysymme näin, niin mun vastaus on, että ilman muuta eletään. Koska Raamatun mukaan lopun aika on se aika, mikä on Jeesuksen ensimmäisen tulemuksen ja hänen toisen tulemuksensa välinen aika. Siis toi on kokonaan lopun aika, jossa Uusi testamentti saa ratkaista nämä asiat, eikä joku kirjoittaja sen jälkeen, niin tämä on se aika. Ainakin 10 kertaa Uudessa testamentissa selvästi sanotaan, että toi on se lopun aika. Ja sitten ne kaikki lupaukset toteutuu, kun Jeesus tulee. Ja nyt tämä usko siihen, että Jeesus tulee takaisin, niin se ei ole mikään lahkojen oppi. Se on keskeinen kristillinen opetus. Nikean uskontunnustus, jonka juhlavuotta me vietämme nyt, sanoo näin, että me uskomme Jeesukseen Kristukseen, joka istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Niin ymmärrät, että jos kristillinen kirkko on lähes 2000 vuotta joka sunnuntai kaikkialla maailmassa tunnustanut tätä uskoa,
Hän on kirkkaudessa tuleva takaisin. Hän on kirkkaudessa tuleva takaisin. Jos hän ei tule, niin kristillinen usko ei ole totta ollenkaan. Tässä on niin kuin kaikki pelissä, aivan kaikki. Jos Jeesus ei tule, niin me olemme maailman eksytetyimpiä ihmisiä. Mutta me uskomme ja tunnustamme edelleen, että hän tulee. Ja me odotamme hänen tulemustaan. Siinä kaikkein pisimmässä Atanasiuksen tunnustuksessa sanotaan, että hän on kärsinyt meidän pelastuksemme tähden, astunut alas helvettiin, istunut Isän oikealla puolelle. Sieltä hän on tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Hänen tullessaan kaikkien ihmisten on noustava kuolleista ruumiillisesti ja käytävä tilille siitä, mitä ovat tehneet. Hyvää tehneet pääsevät ikuiseen elämään, pahaa tehneet joutuvat ikuiseen tuleen. Ja tämä on yhteinen kristillinen oppi, se joka uskoo sitä vakaasti ja vahvasti, se joka ei usko sitä, tässä pitäisi olla. Se joka ei usko sitä vakaasti ja vahvasti ei voi pelastua. Minä uskon Jeesukseen Kristukseen, joka istuu Jumalan Isän oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsa eläviä kuolleita. Tämä on se lyhyin apostolinen uskontunnustus, jota me toistamme. Se on siis kaikissa uskontunnustuksissa. Ja Jeesus itse opetti tästä, apostolit opetti tästä, kaikki historialliset kristilliset kirkkokunnat uskoo Jeesuksen toiseen tulemukseen. Ja tärkeimmät uskontunnustukset sisältää opin Jeesuksen toisesta tulemuksesta. Jos joku sanoo, että minä en usko, että Jeesus tulee takaisin, niin hän on kristinuskon ulkopuolella. Yksinkertaisesti hän ei siinä kohtaa ole lainkaan kristillisessä uskossa, koska tämä on kristillisen uskon keskeinen opinkohta, että Jeesus on palaava takaisin. Hän on itse luvannut näin, kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa. Tai hän lupasi, tulen sitten takaisin ja noudan teidät luokseni. Tai hän sanoi, silloin nähdään ihmisen pojan tulevan pilvien keskellä suuressa voimassa ja kirkkaudessa. Paavali taas sanoi, että ilmoitamme teille, mitä Herra on sanonut. Eli Jeesus oli tästä opettanut ja Paavali nyt vaan toistaa tätä Jeesuksen opetusta. Me elossa olevat, jotka saamme jäädä tänne siihen asti, kun Herra tulee, emme ehdi pois nukkuneiden edelle. Itse Herra laskeutuu taivaasta yli enkelin käskyhuudon kuuluessa Jumalan pasunan kaikoissa ja ensin nousevat ylös ne, jotka ovat kuolleet Kristukseen uskovina. Meidät, jotka olemme vielä elossa ja täällä jäljellä, temmataan sitten yhdessä heidän kanssaan pilvissä yläilmoihin Herraa vastaan. Näin saamme olla aina Herran kanssa. Rohkaiskaa toisianne näillä sanoilla. No sitten on nämä kuuluisat merkit siitä, että milloin Jeesus tulee. Noin 27 kertaa Uudessa testamentissa, ja ainoastaan joitakin on tämä sanonta viimeisinä päivinä tai lopun aikoina. Ja ainoastaan muutaman kerran se viittaa nimenomaan historian loppuun sellaisena, kun me yleensä ajattelemme sitä ilmaisua. Ja vastaavanlaisia, mutta se käytetään useimmin viittaamaan lopun aikoihin siinä merkityksestä, että ne alkoi ensimmäisellä vuosisadalla Jeesuksen tulemuksessa ja loppuu sitten, kun hän tulee. Jeesuksen ja seurakunnan vainoaminen osoittaa viimeisten aikojen alkaneen, ja seurakunnan kokemus heijastaa Kristuksen aikaisempaa kokemusta. Kristuksen ahdistukset ja kuolema ja ylösnousemus olivat hänen salattua hallintaansa näkymättömässä valtakunnassa. Ja nyt esimerkiksi Pietari sanoo näin saarnatessaan ensimmäisellä vuosisadalla, että tämä, siis se mitä siellä oli ensimmäisellä vuodella, tämä siellä, niin se on sitä, mitä Joel sanoo viimeisinä päivinä. Eli siellä oli jo viimeiset päivät. Tai 1:10 Paavali kirjoittaa, että nämä tapahtumat ovat varoittava esimerkki, ja ne on kerrottu ojennukseksi meille, siis ensimmäisen vuosisadan Paavalin korinttilaiskirjeen lukijoille, meille, joiden osana on elää lopun aikoja. Siis näetkö, siis lopun ajat on kiistattomasti alkanut silloin, kun Jeesus tuli. Ja ne kestää siihen asti, kun hän tulee toisen kerran. Tai 1:4-13 sanotaan, että viimeisinä aikoina luopuvat jotkut uskosta ja alkaa seurata eksyttäviä henkiä, pahojen henkien opetuksia ja sitten niistä sanotaan kaikkea ja viimeisinä päivinä koittaa vaikeat ajat. Ja sitten sanotaan lopuksi, viimeinen rivi, karta sellaisia. Siis niitä lopun ajan opettajia, niitä piti karttaa ensimmäisellä vuosisadalla.
Eli koko tämä loppu on lopun ajat. Ja se, että tämä on uutta joillekin suomalaisille kristityille, johtuu siitä, että ne on lukenut liikaa Hal Lintsiä eikä liian vähän Raamattua. Hän oli ihan hyvä opettaja, saarnaaja ja evankelista, mutta ei hän ollut erehtymätön. Ja Jumalan sana opettaa erehtymättömästi, että lopun ajat on tämä aika Jeesuksen ensimmäisen ja toisen tulemuksen välillä. Silloin tulee pilkkaajia ja silloin ne elää jumalattomien himojensa vallassa. Ja siksi Johannes vetoaa vanhana kristittyihin, apostoli Johannes, että viimeinen aika on käsillä. Se on nyt, siis silloin. Me tiedämme, että viimeinen aika on käsillä. Ja hebrealaiskirjeessä sanotaan vielä, että monet kerrat monin tavoin Jumala muinoin puhui isillemme profeettojen kautta, mutta näinä viimeisinä aikoina, siis ensimmäisellä vuosisadalla, viimeisinä aikoina. Ja nyt on myös viimeiset ajat, koska me eletään sitä samaa aikaa koko ajan. Viimeiset ajat ei ole lyhyt pätkä, vaan se on pitkä pätkä. Se on siitä, kun Jeesus tuli eka kerran, siihen, kun hän tulee toisen kerran. Tietysti jos me haluamme, me voimme puhua myöskin siitä, että kohta että voimme olla lähellä Jeesuksen tulemusta ja että on semmoinen siinä merkityksessä lopun aika, koska se on historiaa, se on totta aivan yhtä konkreettisesti, kun Jeesus kuoli ristillä, nousi ruumiillisesti kuolleista, astui ylös taivaisiin, niin yhtä konkreettisesti hän on sieltä tuleva takaisin, ruumiillisesti, konkreettisesti, näkyvästi. Eräs ystäväni opiskeli Helsingin yliopistossa teologiaa ja sitten professori ivalliseen sävyyn kysyi siinä häneltä tai heiltä, kun heitä oli joukko opiskelijoita, että onko täällä nyt vielä joku, joka uskoo, että se Jeesus tulee ihan kirjaimellisesti takaisin. Ja tämä mun ystävä kohotti kätensä ja sitten hän rupesi katsoa ympärille, että oho, hän on ainoa. Mutta kato, jos et sä ole tähän valmis, niin sä et voi seurata Jeesusta. Jos et sä ole tähän valmis, jos et sä ole valmis olemaan välillä yksin, siinä suvussasi, siinä koulussasi, siinä työpaikallasi, siinä ystäväpiirissäsi. Jos et sä ole valmis olemaan yksin, niin sä et voi olla Jeesuksen seuraaja, koska välillä koko jengi menee väärään suuntaan. Ne menee kaikki poispäin, kun pitäisi kääntyä ja olla Jeesuksen puolella. Ja mä niin kuin vetoan sinuun kristittynä, että nyt on aika lopettaa tämmöinen lauma-eläminen kristittynä. Koska me eletään niin lauma-eläiminä tänä päivänä, että jos joku jostain käskee, niin sitten me toimitaan just niin kuin niin. Ja meidän pitää seurata Jumalan sanaa, mitä se sanoo. Ja se on kaiken yläpuolella. Ihan siis niin kuin, että miten ihmeessä voi joku niin kuvitellakaan, että me tiedetään paremmin kuin Paavali ja Johannes ja Jeesus. No onko semmoisia ihmisiä? Joo. Yksi erittäin lahjakas nainen, joka opetti meitä yliopistolla, niin sitten hän puhui kaikkea semmoista outoa, että niin Raamattu ei pidä paikkansa ja näin. Ja me mentiin sitten jälkeenpäin, nostettiin muuten hänelle kukat, aivan valtavat kukat. Älkää kertoko mun vaimolle. Mutta me ostettiin hänelle kukat tälle opettajalle, vietiin poikien kanssa yhdessä ja meillä oli hyvä yhtey, ihan hyvin niin kuin tultiin toimeen. Sitten mä vaan sanoin, että mua hirveästi kiinnostaa, saanko mä kysyä sulta, että kun sä opetit, että niin kuin nämä vanhan testamentin kertomukset ei ole totta ja näin, ja sitten kuitenkin Jeesus uskoo niihin, niin mitä sä ajattelet siitä, että Jeesus uskoo siihen, mitä sä kiellät? Ja hän katsoi mua suoraan silmiä ja sanoi, että Leif, kyllähän me nyt tiedetään paljon enemmän Raamatusta kuin Jeesus. Tiedetäänkö? Jos sä tiedät enemmän kuin Jeesus, niin ole vapaa sitten tekemään mitä haluat. Mutta jos et tiedä, niin pysy siinä, mitä hän on sanonut. Pysy siinä, mitä hän on sanonut. Hän tiesi Raamatusta
miljoonia niin kuin mittaamattomasti enemmän kuin minä, koska hän on sen kirjoittanut palvelijoidensa kautta. Ja nyt on niin kuin aika kristittyjen taas yksinkertaisesti uskossa sanoa, että Jumalan sana on se, jonka mukaan me mennään. Ja me pysytään tässä ihan kaikessa rauhassa. Ei meidän tarvitse uhota, ei meidän tarvitse mitenkään niin kuin, voidaan vain yksinkertaisesti niin kuin tunnustaa, että niin kuin yksi rouva, siunattu rouva, hän on varmaan jo kirkkaudessa vanha rouva, joka kerran oli ollut joku semmoinen ihme liikehdintä tullut taas kristikunnan keskelle, kaikkien piti kaatua. Jos et sä kaatunut, niin sä et ollut kunnon kristitty. Niin tämä rouva tuli mun luo ja sanoi, mites sinä ajattelet, kun mie on rukkoillut, että mie pysyisit pystyssä. Että onko mie tehnyt ihan väärin? Minä sanoin, että kuule, ole aivan rauhassa. Sä oot lukenut ihan oikein. Anna muiden kaatua, pysy sinä pystyssä. Et hän halusi pysyä Jumalan sanassa. Ja hän sanoikin, että kun en minä ole löytänyt mistään semmoista käskyä kaatua. No ei semmoista ole. Vaan niin kuin, Kristus kuoli aikojen lopulla, kalliilla verellään ostettuaan meidät, niin nyt aikojen lopulla hän on tuotu julki meitä varten. Koko tämä aika on ollut tätä Kristuksen julkituomista. Ja näinä lopun aikoina me saamme myös vakavia varoituksia Jaakobilta. Kuulkaa te rikkaat, itkekää, valittakaa kurjuutta. Teidän rikkautenne on lahonnut, teidän vaatteenne on koinsyömiä, teidän kultanne ja hopeanne on ruosteessa, niiden ruoste todistaa teitä vastaan, se syö lihanne kuin tuli. Te olette koonneet rikkauksia näinä lopun aikoina, siis silloin jo. Ja tänään me ollaan vielä taitavampia tässä kuin silloin, mutta meidän täytyy varoa, että me emme pane turvaamme semmoiseen, mikä ei anna mitään siitä, mitä on tärkeää. Kuinka monta todellista ystävää sä saat rahalla? Et yhtään, et sä voit tietää. Minkälaista todellista rakkautta sä saat rahalla? Et yhtään. Minkälaisen ikuisen elämän sä saat rahalla? Et ensinkään. Minkälaisen sydämen rauhan sä saat rahalla? Et ensinkään. Sun täytyy niinku nähdä, että Jumala on antanut sulle paljon, jotta sä voit tehdä hyvää tämän elämäsi aikana. Ja sitten sä voit myös nauttia itse siitä ja sitten menet kirkkauteen hyvällä omalla tunnolla. Ja nyt siis kaikki tämä Jumalan suunnitelma on toteutumassa, mutta on vielä monia lopunajallisia profetioita, jotka toteutuu vasta Kristuksen toisen tulemuksen yhteydessä. Esimerkiksi kaikkien ihmisten ruumiillinen ylösnousemus. Niin kuin Tapio hyvin alleviivasi. Me puhumme ruumiillisesta ylösnousemuksesta. Ei mitään henkistä ylösnousemusta, jossa ei ole ruumista, että me ollaan taivaassa semmoisia henkiä, että kun sieltä tulee vastaan ihmisen, niin kukahan toi oli? Ei aavistustakaan. Vaan me tunnistamme toisemme, että meillä on ylösnousemus ruumis. Ja sitten nykyinen maailmankaikkeus tuhoutuu ja uusi taivas ja uusi maa luodaan ja tulee viimeinen tuomio. Nämä ei ole vielä toteutunut. Miksi? Koska Jumala on niin armollinen ja niin äärettömän pitkämielinen. Ja omalta puoleltani kiitän häntä sydämeni pohjasta, että hän ei tullut ennen vuotta 1955, jolloin mä synnyin. Että mä ehdin mukaan, että mä sain syntyä ja uskoa Herraan Jeesukseen. Ajattele, mikä armo. Eli nyt meidän pitää vaan, siis sekin menee pieleen, jos me niin innokkaasti odotamme Herran tulemusta, että me emme välitä siitä, että kaikkien pitäisi saada kuulla evankeliumia. Että ne voisi olla valmiina, kun Jeesus tulee. Ja pitäisi olla viemässä evankeliumia kaikille ihmisille ja tekemässä lähetystyötä. Ja nyt tietyt merkit tietysti edeltää sitä paluuta. Tulee vääriä messiaita, tulee sotia, nälänhätää, maanjäristyksiä, kristittyjen vainoja. Ja sitten joka kerta, kun Jeesus puhuu tästä, niin hän lopuksi mainitsee, että evankeliumi etenee.
Se on merkillinen. Siis vaikka olisi kuinka paljon negatiivista, niin aina siellä lopussa ja evankeliumi etenee. Eli mitkään väärät messiat, mitkään sodat, nälänhädät, maanjäristys, kristittyjen vainot ei voi estää kristillistä uskoa leviämästä Pyhän Hengen voimassa Jumalan sanan kautta kaikkialle maailmaan. Se on vain ihmeellistä. Jos ei sitä oteta yhdellä alueella vastaan, niin uskonpuolustaja Martin Luther sanoi, että Jumalan henki siirtyy toiselle alueelle ja siellä sitten otetaan vastaan. Ja kun tapasin tässä jokin aika sitten lähetystyöntekijän, joka aikoinaan oli ollut Keniassa, ja hän oli tehnyt siellä työtä, ja hän sanoi, että oli niin paljon kasteelle tulijoita, että hän kastoi koko päivän. Ja sitten hän ei jaksanut enää. Hän sanoi, että tulkaa huomenna uudestaan. Ja seuraava päivä samanlainen. Siis Jumalan henki tekee niin kuin työtä. Ja nyt on taas jotain semmoista ihanaa täälläkin tapahtumassa, että eri puolilla semmoista nälkää. Mä olin just Norjassa, Pohjois-Norjassa saarnaamassa, ja siellä kokoukseen tuli, että mulle tultiin kuiskaamaan, että täällä on semmoisia ihmisiä, jotka ei koskaan ollut kristillisessä kokouksessa. Ei koskaan elämässä. Ja mä sanoin, että miten ne on tänne tullut? Sanoin, että tämä yksi kaveri pyysi. Sitten siellä oli semmoisia 16-18-vuotiaita nuoria poikia, josta yksi oli sitten pyytänyt, ja hänen isänsä oli häneltä kysynyt, että onko sä saanut noita kavereita, kun sä pyydät niitä? Niin hän sanoi, että 10 hän on jo saanut lähtemään kokoukseen. Mukaan. Ja pojat istu koko raamattu tunnin siinä. Ja sitten tuli kysymään, että onko sä huomenna vielä täällä? Joo. No sitten ne istu seuraavan päivän. Sitten ne tuli kysymään, että onko tätä netissä? Ja sitten mä kävin hakemassa apua, kun mä oon huono tässä tekniikassa. Mä että näytän näille pojille, mistä ne saa lisää opetusta. Niin sitten kun mä tulin takaisin, ne pojat istu rukoilemassa siinä kaikki 3. On jotain semmoista nälkää ja janoa. Räsäsen Päivi sanoi, että hänen luokseen tuli 4 poikaa, jotka sanoi, me ei olla kristittyjä, mutta me halutaan kuulla sulta, mitä tämä kristinusko on. Koska ne näkee jo, niin se kuuluisa sokea kanakin näkee, että tuossa on kristitty, joka toimii johdonmukaisesti uskonsa mukaan. Siis nyt on äärimmäisen tärkeä aika, että me olemme hereillä ja viemme evankeliumia. Ja sitten sitä hetkeä ei tiedä edes poika. Ja taas tuli joku sanoa mulle jossain, että nyt se on, ootko sä nähnyt tätä? Se näyttäisi siltä, että Jeesus tulee lokakuussa. Se oli ennen lokakuuta. Lokakuussa Jeesus tulee. Mä sanoin, että ei tule. Kuin niin? No koska sä oot laskenut sen väärin. Älä laske ollenkaan. Voitaisiko me nyt lopettaa vihdoin se laskeminen, kun Jeesus sanoi, että hän ei sitä tiedä. Huomaatko kuinka ovelaa? Me nauretaan semmoisille liberaalikristityille opettajille, jotka sanoo, että ne tietää Raamatusta paremmin kuin Jeesus. Ja sitten me käännytään ympäri ja sanotaan, että mä tiedän, koska Jeesus tulee. Vaikka Jeesus sanoi, että hän ei tiedä. Me emme tiedä, milloin Jeesus tulee, piste. Ja sitten hän tulee silloin, kun hän haluaa. Mutta totta kai, aina kun me nähdään vääriä messiaita, niin meidän pitää ajatella. Nämä on merkkejä. Meidän pitää ajatella, että tämä muistuttaa, Jeesus tulee. Aina kun me nähdään sotia, niin me huokastaan, se tulee Jeesus jo ja lopeta tämä kaikki sotiminen. Maanjäristykset, nälänhädät, kaikki tämä. Me palvelemme ja yritämme auttaa ja teemme myöskin työtä, että sodat loppuisi, mutta kaikki tämä aina kertoo meille, kuule, Herra Jeesus on tulossa. Herra Jeesus on tulossa. Hän tulee takaisin. Ilmestyskirjan merkit on muuten ihan samat, että jos toi rutto ja villipedot tarkoittaa harhaoppeja niin kuin on, niin se on ihan sama lista molemmissa paikoissa ja molemmat loppuu siihen, että evankeliumi leviää. Evankeliumi leviää. Samalla on sanottava, että me elämme hyvin haasteellista aikaa. Ikinä ei ollut niin paljon rahaa, ikinä ei ollut niin paljon kristittyjä, jotka vois lähettää, ja ikinä ei ole pitkään aikaan Suomessa ollut näin vähän lähettäjä.
Meillä on vaikeuksia saada uusia lähtiöitä. Meillä on vaikeuksia saada heille rahoitusta. Ja nyt on siis todella herättävä tähän, että ei se ole tarkoitus, että kun Jeesus tulee, niin me ollaan tutkimassa näitä listoja, että mistä se tulee, vaan että me ollaan tekemässä lähetystyötä. Me ollaan viemässä evankeliumia. Se on se päätarkoitus. Kun hän palaa, pian. Nyt siis, sä tiedät, että jos sulla on ollut lapsia tai lapsenlapsia, niin sä tiedät, kuinka lapselle tämä pian on semmoinen vähän venyvä käsite. Että jos iskä sanoo, että mä käyn kaupassa, no koska sä tuut, mä tuun ihan pian. Niin se 5 minuuttia voi olla tosi pitkä sille lapselle. Koska se lapsi ei hahmota sitä, että kuinka kauan on. Ja nyt kun Jeesus sanoo, että minä tulen pian, ja se on Jumalan sana, niin me emme oikein hahmota sitä, että 2000 vuotta sitten Jeesus sanoi, minä tulen pian. Niin meidän mielestä se on hirveän pitkä. Jumalan silmissä se on juuri se aika, mitä pitää ollakin, että evankeliumi levisi niin laajalle, kun se on levinnyt ja edelleen leviää. Ja sitten Raamattu myös sanoo, vaikka me emme sitä aina huomaa, että mutta ei vielä. Pian, mutta ei vielä. Siellä on semmoisia kertomuksia, vertauksia, joissa sanotaan, että mies matkusti muille maille ja viipyi pitkään siellä. Ja sen takia ne palvelijat rupesivat syömään, juomaan ja lyömään kanssapalvelijoita. Se on joidenkin kristillinen ohjelma. Mikäs teidän ohjelma on? Syödään, juodaan ja lyödään. Syödään, juodaan ja lyödään. Ei se ole väärä ohjelma. Pitää olla semmoinen ohjelma, että me tutkimme Jumalan sanaa, rukoilemme ja teemme lähetystyötä. 2000 vuotta on aivan kohta, mutta ei vielä. Se sopii just siihen Jumalan ohjelmaan. Ja kun Jeesus tulee takaisin, niin meille kerrotaan, että viimeinen pasuna soi, kuolleet herätetään, valitut kootaan Herraa vastaan, kaikki tapahtuu yllättäen ja meidän ei tarvitse pelätä, kun me olemme Kristuksessa, niin kuin äsken kuulimme. Kristus on sitoutunut meihin ja hän on meidän pelastaja ja vapahtaja. Hän rukoilee meidän puolesta. Tälläkin hetkellä. Aivan uskomaton ajatus, että Jeesus rukoilee sinun ja minun puolesta. Kun me kuollaan, niin meillä on semmoinen väli siinä, jossa viimeinen ylösnousemus ei tapahdu välittömästi ja viimeinen tuomio, vaan me olemme Herran tykönä, niin kuin sanotaan tässä kohdassa, että minä näin valtaistumilla istuvilla annettiin valtuudet jakaa tuomioita. Minä näin myös niiden sielut, jotka oli teloitettu, koska he todistivat Jeesuksesta ja noudattivat Jumalan sanaa. He eivät ole kunnioittaneet petoa, eivätkä sen kuvaa, eivätkä ottaneet sen merkkiä otsaansa, eivätkä käteensä. He heräsivät henkiin ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Ja nämä, jotka hän näki siellä, ne oli jo perillä, mutta ei ollut vielä viimeinen ylösnousemus. Ja Paavali itse sanoo, että hän haluaisi muuttaa jo kotiin, mutta teidän vuoksenne on kuitenkin pysyttävä vielä elossa ja toimittava täällä. No sitten on tämmöinen opetus kuin kiirastulioppi, joka siis ei löydy Raamatusta, mutta jota aina välillä tulee vastaan, että se perustuu siis siihen ajatukseen, että Jeesuksen työ ei riitä, se ei maksanut kaikkia syntejä, vaan mun pitää itse maksaa kiirastulessa tämän elämän jälkeen vielä jotain syntejäni. Se on epäraamatullinen opetus. Se, että sanotaan näin, se, jonka rakennus kestää, saa palkan, se taas, jonka rakennus palaa, kärsii vahingon, hän itse pelastuu ikään kuin tulen läpi. Se ei anna mitään perustetta tähän tämmöiseen vuosituhansia kestävään kiirastuleen. Ja joidenkin katolistenkin teologian mukaan, jotka uskoo tähän kiirastuleen, niin se on silmänräpäys. Ja Luther sanoo, että se on silmänräpäys. Luther sanoo, että me muutumme silmänräpäyksessä synnittömiksi, kun me kuolemme. Siksi itkemme vielä kerran taivaassa. Miksi me itkemme?
kaksi mahdollisuutta tai kolme. Me itkemme joko ilosta, että olemme perillä, tai sitten me itkemme menetettyjä mahdollisuuksia tehdä hyvää maan päällä, kun me vihdoinkin ymmärretään, mitä olisi voinut tehdä. Ja ehkä me itketään myös vielä kerran omaa syntisyyttämme. Mutta sitten Jeesus sanoo, ja Jumalan sana sanoo, että Jumala on pyyhkivä kaikki kyyneleet. Tämä on valtava kohta, ja me puhumme siitä kohta Jumalan palveluksessa tänä iltana, kun tekstinä on taivasteksti. Miten meidän tulee siis elää tässä lopun ajassa? No ensinnäkin on todettava, että tässä ajassa vaikuttaa, ja eri tavoin on vaikuttanut jo 2000 vuoden ajan, tämmöinen vääryyden salainen vaikutus, ja joka sitä on vielä pidättämässä, on vain ensin saatava pois tieltä, ja sitten Herra tulee, ja hän surmaa suunsa henkäyksellä ja tulemisensa kirkkaudella. Eli hän surmaa sanallaan, ja hän surmaa tulemuksellaan kaiken valheen ja antikristillisyyden. Siksi Raamatun lukeminen on niin äärimmäisen tärkeä, ja myöskin sen kuunteleminen, että se surmaa koko ajan antikristuksen, kun me kuuntelemme Jumalan sanaa. Ja tämä lopun ajan ihminen on semmoinen, että hän elää luopumuksessa, laittomuudessa, hän on kadotuksen lapsi, hän vastustaa. Mitä hän vastustaa? Se on merkillistä. Jos hän itse on luopunut kaikesta ja laittomuuden, mitä hän enää jaksaa vastustaa? Elävää kristillisyyttä. Jumalan sanaa. Sitä hän jaksaa loputtomasti vastustaa. Se on kaikempaa. Yksi nainen kertoi mulle, että hän oli semmoisessa piirissä, se oli semmoinen ei-kristillinen, ne istuivat, sitten kaikki rupesivat niin kuin esittelemään, ja joka ikinen siinä isossa piirissä niin oli jossain, joku siellä ja joku tuolla näissä uuden aikakauden jutuissa ja muissa. Ja sitten kun tuli hänen vuoronsa, niin hän ajatteli, että hänkin ihan ilolla kertoi, että mä oon kristitty, mä uskon Jeesukseen. Ja kun siihen asti jokainen, joka oli avannut suunsa, oli saanut, aiku hieno, voi että, mä oon niin iloinen sun puolesta, voi kun ihana. Ja sitten kun tämä nainen sanoi, että mä uskon Jeesukseen, niin kaikki oli, että tuomitset sä sit meidät? Kuka sä oikein olet? Oot sä ainoa oikeassa? Se oli niin kuin ihan uskomaton reaktio. Niin tämä on just näin, että tämä luopumuksen ihminen, tämä laittomuus, kaikki muu käy, mikä tahansa käy. Meidän koulussa voi tehdä niin uskomattomia asioita, että meinaa uskoa. Että niitä tapahtuu siellä ja opetetaan. Mutta sitten kun joku laulaa yhden kristillisen laulun, niin johan mentiin oikeuteen. Tämä on niin ihan uskomaton tilanne, aivan uskomaton tilanne. Mutta musta oli hieno täällä Pohjanmaalla aina käydä, koska lapset kun tulee tuolla, kun ne asuu tuolla Pietarsaaressa, niin ne kun tulee tuolla päiväkerhosta tai jostakin, niin sitten ne esittää, että ne on oppinut uuden laulun. Ja se on Jeesuksesta tai Jumalasta. Ja kun mä menin hakemaan niitä sieltä, mä arkailin, että tunteeko ne, kun tämmöinen vanhus tulee yhtäkkiä hakemaan, ottaa vielä väärän lapsen. Mutta tuli hakemaan sieltä lastenlasta, niin sitten se rouva sanoi, hei, sä oot Leif, mä oon kuunnellut sun Raamattuopetusta. Mä oon, okei, selvä, okei. Niin siis täällä on ihana, pitäkää siitä vapaudesta kiinni. Pitäkää siitä kiinni. Päivän uutinen on se, että Savonlinnan seurakunnan teki yhteistyötä kaupungin kanssa ja piti semmoisia iltapäiväkerhoja. Sitten ne ei saanut enää puhua siellä Jeesuksesta. Tuli niin kuin käsky, että siellä ei saa laulaa eikä pitää hartauksia. Niin Savonlinnan seurakunta ilmoitti, että yhteistyö loppuu sitten siihen, koska me olemme seurakunta. Me kerromme Jeesuksesta. Se on niin kuin se syyttäjä, joka päivien syyttää, joka sanoo, että kyllä Raamattua saa lukea, mutta eri asia on, jos uskoo siihen. Mä ilmoitusluontoisesti tälle syyttäjälle, että kristitty tarkoittaa semmoista ihmistä, se on niin kuin sana kristitty, niin se tarkoittaa semmoista, joka uskoo Raamattuun. Se on aina tarkoittanut 2000 vuotta. Korottaa itsensä, asettuu Jumalan temppeliin, julistaa olevansa Jumala.
Ja nyt meidän pitäisi pitää huolta, että me ei kuljeta virran mukana pois. Te ette ole kulkeutuneet, vaan te olette hakeutuneet Jumalan sanan kuuloon. Hienoa. Ja on koskettavaa pitää tällaista päivää, kun näin paljon ihmisiä haluaa kuulla Jumalan sanaa. Ja nyt siis nämä virrat, joita niin kun, mä näin kerran semmoisen aikuisten leikki, semmoisen jutun, että oli semmoinen patja, semmoinen niin kuin iso patja, ja sitten niiden piti niin kuin juosta sen yli, ja sitten toiset ruiskutti vettä, että ne kaatuisi ja huuhtoutuisi pois siitä. Ja mä ajattelin, että joo, toihan on Kolossalaiskirja 2.8. Eli sieluvihollinen koko ajan yrittää saada sut huuhdottua pois siitä Jeesususkosta. Tai huuhdottua se Jeesususko pois sun päästäsi ja sydämestäsi. Joko se on tämmöinen ihmissuosiokysymys, että mä kyllä voisin, mutta mulla on just nyt vähän paha tilanne, kun mä oon hakemassa uutta työpaikkaa, niin pitää olla vähän hiljaa. Jaha. Me oltiin Uudessa Tiessä kerran oli tää villitys just tullut, että ei saa sanoa tyttö ja poika. Ja mä sanoin, että menkää nyt kysymään joltain varhaiskasvatuksen asiantuntijalta, että kuinka vahingollista se on, jos mä sanon, että sä oot kaunis tyttö tai sä oot komea poika tai jotain. No, sitten tämä toimittaja tulee takaisin ja sanoo, että mä olen soittanut 8 ammattilaiselle. Yksikään niistä ei suostu. Ne vetos kaikki, että nyt on niin tiukka tilanne, että täytyy olla vähän varovainen ja mä en voi nyt oikein puhua. Mutta yksi sanoi, että mä annan sulle sen huomenna. Sitten hän soitti aamulla, että en mä kuitenkaan voi antaa. Mikä tää on? No tää on tätä ihmispelkoa. Toisaalta mä ymmärrän näitä ihmisiä, mä oon itse tämmöinen pelkuri. Mutta toisaalta meidän täytyy herätä Jeesuksen edessä, kun hän sanoo, että joka ei tunnusta minua ihmisten edessä, sitä ihmisen poika ei tunnusta, kun hän tulee isänsä kirkkaudessa. Et nyt on aika herätä. Sitten se ei se ole niin hirveän paha, kun sä sen kerran tunnustat, niin ei se ole niin hirveetä. Ei se ole niin hirveetä. Kun sä korotat sen kädessä, että mä uskon. Ja sitten on näitä ideologiavirtoja loputtomasti, ja just näihin voit näistä Tapsankin kirjoista saada apua, kun näissä selostetaan ja paljastetaan se ideologia. Että mistä se oikein juontaa, mitä siinä oikein sanotaan. Ja sitten kun sä luet, sä ihmettelet, että kukaan pystyy uskomaan tämmöistä roskaa, mitä opetetaan. Eli nämä ideologiat niin kuin, on, ja sitten on tämmöinen poliittisen korrektiuden virta, että ei se sovi sanoa, niin kuin, että mä uskon Herran Jeesukseen, tai että tämä on paha virta. Siis useammin kuin mikään muu, niin tämmöinen hiljaisen etääntymisen virta vie meitä pois. Oli junassa ja oli niin täynnä, seisoin käytävällä ja sitten yksi tyttö on siinä, niin mä oon tuttu ja sekin huomasi sitten, että niin se katsoi mua ja sanoi, että hei, mä tiedän, sä varmaan tunnistit mut, että mä olin raamattukoulussa Ryttylässä vuoden. Mä sanoin, mutta mä en ehtinyt enempää sanoa, että älä puhu mitään niistä uskon asioista, mä en kiinnosta yhtään, mä en halua tietää mitään niistä uskon asioista. Tämmöinen hiljainen virta voi viedä hiljalleen vahvankin ruokaa saaneen kristityn pois näistä asioista. Siksi pidä huolta siitä, että sä tulet Jumalan palveluksiin, tulet kristillisiin kokouksiin, luet sitä Jumalan sanaa, olet muiden kristittyjen kanssa tekemisissä. Tämä on hirveän tärkeää. Sitten on tämmöinen uskonnollisuuden virta, se on liian iso avattavaksi, mutta siinä on paljon uskonnollisuutta, vähän Jeesusta. Jatkuvien tappioiden ja lankemusten virta. Jotkut nuoret sanoo näin, että mä en voi uskoa Jeesukseen, kun mä oon niin huono kristitty, mä oon niin heikko, mä lankeen koko ajan. Tapio ei ehkä muista tätä, mutta hän oli kerran Ryttylässä puhumassa ja siinä oli 60 nuorta ja
sitten Tapio kysyi, että nyt otetaan sellainen kierros, että mikä on susta vaikein asia niin kuin tässä uskossa? Mikä on vaikein? Sitten ne rupesi kertomaan, ja suurin osa siitä koko ryhmästä sanoi, kun ensin yksi oli sanonut, niin sitten kaikki muut sanoivat, että joo, mulla on toi sama. Niin ne sanoo näin, että kun mä en saa tätä toimimaan mun elämässä kunnolla. Ja Tapsa ei ehkä muista, mitä hän vastasi, mutta mä muistan. Hän vastasi, että toi on mielenkiintoista, koska toi on just se syy, miksi minä olen kristitty. Kato, jos sä saat sen toimimaan, jos mä annan sulle tuosta 10 käskyä ja sanon, että pidä noin. Ja sä sanot, okei, helppo juttu. Et sä Jeesusta tarvii. Mutta jos sä oot niin kuin minä, että sun kristillinen elämässä on jatkuvien tappioiden ja lankemusten virta. Mun piti joskus määritellä, kun multa kysyttiin, että mikä on perhe-elämän salaisuus, pitkän perhe-elämän, meilläkin niin kuin 50 vuotta, niin mikä sen salaisuus on? Mä sanoin, että no ensimmäisenä pitää todeta, että se on jatkuvien niin kuin tämmöisten tappioiden ja anteeksi pyytämisen ja sopimisen tie. Se pitää ensiksi sanoa. Mutta sitten se salaisuus on Jeesus. Mä annan nämä esimerkit, en vain ollakseni hauska, vaan siksi, että sä ymmärrät, että tämä on ihan käytännön. Me oltiin häissä. Ja meitä vastapäätä tulee semmoinen avoliitossa elävä tyttö, joka istahtaa siihen ja ruvetaan juttelemaan. Ja sitten kun jostain syystä se vähän kyselee ja sitten se kysyy, että kuinka kauan te olette ollut yhdessä. Ja mä sanoin, että kohta 50 vuotta. Ja se huusi niin kovaa, että koko sali kaikui, että mitä? 50 vuotta. Mä sanoin, että joo, 50 vuotta. Niin sitten se sanoi, että miten se on mahdollista, kerro mulle. Mä sanoin, että kyllä mä voin kertoa sulle. Niin sitten sanoi, että älä vielä. Sitten se juoksi hakemaan sen avopuolisonsa, istutti sen siihen ja sanoi, että nyt kuuntelet. Niin. Jeesus on sulle armollinen. Hän on pitkämielinen. Hän on rakastava. Hän on hyvä. Hän pitää susta huolen. Hän on uskollinen kasteessa antamalle lupaukselle. Hän on uskollinen ehtoollisessa antamalle lupaukselle. Hän on uskollinen Raamatussa antamalle lupaukselle. Hän on uskollinen. Joskus me joudutaan löytymään. Oli joulu tulossa, kaunis joulu, kirkas taivas. Ja meidän perhe-elämä oli ihan menossa rännistä alas, me riideltiin. Mä tiedän, että se on outo asia täällä näillä main, mutta sitä tapahtuu. Tuolla etelässä tapahtuu, että joutuu riitoihin, niin kuin puolisotkin keskenään. Ja mä lähdin kävelylle, hyvän kunnon salaisuus. Niin mä lähdin kävelylle ja sitten mä ajattelin, että ei tämä nyt voi olla mahdollista, että jouluna, ja mitä mä teen? Ja sitten tuli idea, mene ostamaan kukkia. Okei. Ja se oli Jumalan johdatus, ne oli 50% alennuksella. Mä menin kukkakauppaan, ostin ison kimpun, menin kotiin, soitin ovikelloa, tästä on 10 vuosia, mä asuttiin kerrostalossa, soitin ovikelloa ja tein näin. Ja sitten ei kuulunut mitään. Ja tää on, mä en ole ylpeä myöntäessäni tää, mutta mulla alkoi keittää ihan hirveästi, että jos ei tää riitä. Sitten mä käännyin ja katsoin vaimoani, joka kyydeleet valuu. Ja sitten me halattiin, sovittiin ja tuli hyvä joulu. Jeesus jatkuvasti antaa sulle kukkia, hän antaa sulle jatkuvasti lahjoja. Ja hän tekee sen vain siksi, että hän haluaa olla suhun yhteydessä, antaa sun synnit anteeksi. Lopun aikana pitää susta kiinni, viedä sut perille, viedä sut taivaaseen. Hän on niin hyvä, ei ole missään, älä jätä häntä. Sä et mistään ikinä löydä. Yksi nainen istui meillä kotona tuoreesti avioeronsa jälkeen, ihan rikki, katsoi meitä ja sanoi, että mä tarttisin miehen. Mä sanoin hänelle, että sä tarvit miestä nyt, sä tarvit Jumalaa. Ja tämä nainen tuli vähän myöhemmin uskoon. Ja hän sanoi, että se on ihan totta, että mä tarvitsin tätä Jeesusta, johon mä voin luottaa. 100%.
Eli tämä Jeesus vie sut jatkuvien tappioiden ja lankemusten läpi. Ja hän voi viedä myös tämän harhaoppivirran läpi. Sekin on aina meitä uhkaamassa. Tapio mainitsi tämän ruumiillisen ylösnousemuksen kieltämisen, mutta kaikki mitä voidaan kieltää, kielletään tässä ajassa. Jeesuksen sijaissovituskuolema, neitsestä syntyminen, ruumiillinen ylösnousemus, toinen tulemus, Raamatun luotettavuus. Kaikki niin kuin pyritään kieltämään, mutta ei niillä kieltämisillä mitään perusteita ole. Ne on tosi huonoja, mutta ne vetoaa ihmiseen, joka haluaa pois. Mutta älä mene pois, pysy Kristuksen yhteydessä ja vaikka olisi sitten ongelmia, niin vie ne Herralle, luota häneen. Meillä on enempää aikaa, mutta mä haluaisin rukoilla teidän kanssa tässä lopuksi, niin rukoillaan. Rakas Herra Jeesus Kristus, nämä virrat, jotka syöksyy meitä päin vuosien mittaan ja välillä päivittäin, niin pidä meidät pystyssä. Pidä meidän kädestä kiinni, Jeesus. Kiitos, että sä et hylkää silloinkaan, kun me olemme heikkoja ja lankeamme, vaan sä oot meidän kanssa ja sä nostat ja kannat. Ja sä oot viemässä perille. Niin me nyt, Herra, pyydetään sulta sitä armoa, että me voitaisiin saada parannuksen armo loppuun asti. Aina tunnustaa syntimme ja uskoa ne Jeesuksen nimessä anteeksi. Kiitos, että sä olet hyvä, luotettava, rakastava, ylösnoussut, kirkastettu, Isän oikealla puolella istuva Jeesus. Tänään olemme vain pikkuriikkisen koskettaneet sinun viitan helmaasi, että jotain olemme kuulleet, mutta sä olet niin paljon rikkaampi, niin paljon suurempi, niin paljon ihanampi kuin me koskaan osaamme kuvitella, niin pidä meidät sinussa kiinni loppuun asti, että meillä on sitten iankaikkisuus aikaa nähdä sinut sellaisena kuin sinä olet. Amen.